Morjens, morjens katsojat! Ja hei, tervetuloa unboxerin pariin, kyllä, kyllä. Toiseksi viimeisin jakso on kyseessä. Ja kun mä sanon toiseksi viimeinen jakso, mä tarkoitan toiseksi viimeinen jakso, siis näistä juustolaatikoista, mitä mulla sitten tuli silloin yhteen aikaa hirveillä. Ja mullehan tuli varmaan niinku toista sataa juustolaatikkoja ja siinä kaikissa oli 19 filmiä, joten mä oon käynyt tässä kyllä niinku aikamoisen määrän kyllä kasettia läpi ja siihen on liitetty myös niinku nämä kaikki mail ja nää, niin siis kyllä varmasti on niinku jo varmaan reilu pari tuhatta nauhaa on käynyt tässä niinku Unboxeri historian aikana läpi ja nyt nämä juustolaatikot ovat sitten saapuneet vihdoinkin päätepisteeseen. Jes! Ei pidä silti masentua, niin kuin mä aikaisemmin sanoin, että ohjelmisto jatkuu kyllä hieman vähän erilaisena ja myös unboxeria tulee, mutta ei välttämättä aina joka viikko, mutta sen takia näissä onkin numerot näissä jaksoissa nykyään, että niin tämä on nyt viides jakso tänä vuonna, mutta varmasti tulee kuudes, tai no ainakin kuudes, koska tässä on viimeinen laatikko. Mä oikeinpa, se on oikein hienosti samettiin verhottu sitten, se on kunniapaket ja se onkin kyllä niin supereistä supereen, best of the best laatikko kyllä kannattaa viikon päästä tulla katsomaan, mitä siellä sisuksista löytyy. Nimittäin se on kohtalaisen hekumallista kamaa kyllä siellä. Mutta joo, sitä piti siis sanoa, että niinku tota noin, niin se, että tosiaan niin Tulee varmasti unboxer pitkin kevättä ja kesää ja niin ja ne, mutta niin, mutta ei välttämättä joka viikko kyllä. Mutta siis ainahan mulle tulee postissa kamaa ja saattaa tulla jotain bonuslaatikoita, vink vink. Kyllä niin kun on, on tiedossa kyllä tulossa olevia isojakin laatikoita, mutta niin, kun, niin semmoista. Kannattaa tulla tosiaan ensi viikolla vähän mestoille sitten katsomaan, mitä löytyy mustasta laatikosta. Se on pieni vinkki sitten pieni vinkki niin sen sisällöstä. Kyllä, ui, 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 ui. Yes. No niin, hei, mennään sitten toiseksi viimeiseen juustolaatikkoon sitten, mutta ei vielä mennäkään, mennään sitä ennen mail -caliin. Mulla on mail calli. Tai no oikeastaan ei tää tullut postissa. Mä otin tän, mä otin tän tuolta Tampereen Filmi Divarista, viiden tähden leffa Divarista, hyvä paikka, kannattaa käydä, jos Tampereelle ootte tai asutte Tampereelle, tekin on mukaan ikinä käynyt, niin tää oli tuolla, tuli tuolla, oli se oli tuolla Italakrimen livessä tuli, joku kysy multa, että mikä, mikä mun mielestä on niinku, on, on, on tyhmin, Suomalainen, Suom leffan suomennos. Ja mä mainitsin tämän, tää tuli mulle ekana mieleen, tää ei kyllä varmasti ole tyhmin, mutta niin kuin, Takku Aivot Takilassa on helvetin tyhmä suomenkielinen nimi, kyllä mun mielestä. Ottaen huomioon, että se on Captain Ron on sen leffan nimi. Eikö se voinut vaan olla niin kuin Cap Kapteeni Ron? Miksi se piti olla? Mutta siis täällä oli kans toinen tosi tyhmä, mä oon sen tuossa jossain laatikossa käynytkin läpi, tää oli vitun tyhmä. Uh. Naimavoltti bisneskierteellä. Ei jumalauta, ei jumalauta. Niin Kattokaa, siinä on niinku mun mielestä. Ö, varmasti näitä on paljon muitakin typeriä nimiä suomeksi, mutta niinku, tässä on kaksi aika hyvää kandinaattia. Takkuaivot Takilassa ja Naimavoltti bisneskierteellä. Ettäs tiedätte, joo. Jos joku kysyy, niin sanokaa, että mä sanoin nämä. Mutta joo, Takkoevot Takilassa, tää on tämmönen joku Kurt Russellin komediafilmi. En oo ikinä nähnyt. Tässä on myös Martin Short, mikä on sekin hauska mies kyllä. Tämä voi olla ihan kiinnostava kyllä. Kurt Russell näyttää tällainen niin action-kovanaama roolien jälkeen sitten tämmöisessä vähän keveämmässä filmissä kyllä, mutta niin kun en osaa sitten sanoa, että onko tämä hyvä vai huono. Ehkä justin tämä nimi on niin kuin meikäläisen pitänyt kyllä aika kaukana sitten niin tästä, vaikka varmasti Kurt Russellin takia olisin sen ottanut. Ui, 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 action force! Siinä olisi action force! Tällä ei varmasti ole mitään tekemästä sen sarjakuva G.I. Join kanssa muuta kuin yhteinen kotimainen nimi, joka on siis action force. Tää on joku Nordic Video, tämmönen vigilante elokuva Tää takakansi teksti, mitä mä en nyt luetteille. Tämä ei ollut niin kauhean hauska, vaikka tää on tää Nordic Video äijä äijän kirjoittama selvästi, mikä on kirjoittanut yhden maailman parhaimmista takakaasitekstistä, eli tuomittujen maa Nordic-videojulkaisu, mutta tässä ei ole kyllä mitään kauheasti, kauhean hauskaa, eli siis tämä on niin melkein sama juoni kuin Exterminatorissa, eli joku joukko palaa Vietnamista, Vietnamin sodasta joukko so sotilaita ja sitten joku niistä tapetaan katujengit tappaa sen ja sitten ne julistaa sodan katujengille. Joo, hieno kansi. Joo, siellä on tuommoinen utsi vai mikä jätimatikki ja tuommoinen pistin siinä sitten on. Mutta mä kyllä olisin niin kuin, halunnut ehkä semmoinen perinteisemä, semmoinen piirretyn kannen sitten tähän, mutta eipä voi voittaa. En tiedä, onko hy hyvä filmi. Tämä on kyllä just semmoinen meikäläisen leffa, tämmöisiä mä tykkään katsella, mutta niin kuin, näissä on just pahana riskinä se, että tota, niin, nämä on tota, Saattaa olla pahasti leikattuja, mutta niin en osaa tästä sanoa. En löytänyt mitään tietoa, onko tää leikattu vai ei. Ja sitten täällä tietysti, tietysti, Made in Germany. Ja tietysti Akfa. Tätä just sitä Lowest of the Low-laatua. Mutta niin kuin tää oli ihan hyvässä kunnossa. Mitä nyt ehkä vähän alkuteksteissä vähän, vähän rupsutti. Mutta niin kuin, mä olin siinä, että ei vittaa, tätä ei pysty katsomaan. Tää on taas näitä. Mutta niin kuin, ihan hyvin, siis se on ehkä... Mi Puoli minuuttia ehkä oli semmonen lumisadetta ja sitten se to, toimikin kyllä ihan, ihan hyvin koko leffa-ajan sitten tää. No mitä nyt stereo stereoääniraita rätisin, mutta sen mä kytkin pois siitä sitten. Mutta joo. Action Force, varmasti hieno elokuva, varmasti tulen katsomaan. Tämän lisäsin sen jo videospace katsottavat leffat listalle. Sitten vähän samankaltainen tässä on ammattitappajat. He olivat tappamisen ammattilaisia, joille mikään tehtävä ei ollut mahdoton. Tämä on taas sitten star video julkaisu ja vähän vanhempi leffa sitten. Öö, en tästäkään tiedä mitään, mikä on edes alkuperäinen nimi. Siis mä kyllä sen kaappasin jo ja se kä kyllä kävi tossa, mutta mä en millään muista. Ei tämä nyt mitenkään kauhean niinku mielenkiintoinen ollut tai mitenkään merkittävä, että niinku mä jaksaisin sitä sen kummemmin satuilla, mutta on siinä hyvät näyttelijät Chuck Connors, Glenn Ford ja Richard Roundtree on, on, tässä, tota noin, niin tässä leffassa. Tämä vähän vaikuttaa jotain Charlie Enkeliltä. Saattaa hyvinkin olla joku kämänen paska TV-filmi, mutta niin kuin, en mene sanomaan, koska en tiedä tollakaan. Ja ei, hieno. Star Video julkaisu vuodelta 1983. Joo. Mitä? Joo, 83. Että kyllä niin kuin on, siinä on alkaa olemaan seniori iässä kyllä kasetti, että, että niin kuin, niin, tää on sitten varmaan Star Video, oli varmaan Markus Selinin niitä ensimmäisiä lafkoja sitten. Siitähän sitten teki, meni eteenpäin Kalsori ja sitten Magnum, Magnum tota, ä, lafkan alle sitten, tai tuotennimi, miskä sitä sanotaan, mutta niinku joo, nää on varmaan siis... Voi olla, että puhun paskaa, mutta niin kuin jo, jossain määrin varmaan niin oli Selinillä tekemistä näidenkin kanssa, koska niin kuin on tosi paljon star video julkaisuja ja, ja tota, no, niin magnum video niitä yhteisiä julkaisuja. Että varmasti jotain tekemistä on siinä ollut, kyllä. Joo, mutta en tiedä tästä leffasta sitten, sen kommentoidaan. Sitten hei Tornemi-videolta. Brittiläinen leffa, Slay Ground, Kuuleman sirkus, ohjaus Terry Bedbro, Bedford. Tervetuloa omiin hautajaisiin. Eli joku äijä kenen perheen yli joku rattioppa ajaa tai jotain, oliko se niin, öö, joo, mutta kuski hermostuu ja ajaa kolarin, missä 9-vuotias pikkutyttö saa syrmänsä surmansa. Tytön isä ei voi eikä halua unohtaa, kosto on aina, mikä voi hyvittää tytön kuolemaa. Sitten toinen kaveri tapetaan yksi toisen jäl jälkeen ja näkymättömiä tappajalla on mitä julmimpia tapoja toteuttaa kostonsa. Ihan hyvä idea, siis tuolla, että niinku tämä tappaja houkuttelee tämän uhrinsa niin johonkin niinku hylättyy huvipuistoon sitten. tämä voi olla ihan mielenkiintoinen filmi. Tässä näyttelee toi Mel Smith, mikä yleensä on kyllä ollut enemmänkin komediafilmeissä, mutta lieneekö miehestä niinku vakavampiinkin rooleihin? Miksipä ei, miksipä ei. No, joo. Yes sir, yes sir. Kuoleman sirkus. Ja hei, Tornemin julkaisu, ne on mun mielestä aina hyviä julkaisia kyllä. Sitten hei, tässä oli tämmönen tosi yleinen kasetti Huutonetissä. Muutamalla lantilla ollut aina myynnissä. Tuhon tuojat. Joo, Tota, eli ohjaus on Peter Maris, ja tota, se onkin ainoa, mitä mä tästä tien paitsi se, että tässä näkyy näyttelemään Ken Foree Down of the Deadistä. Ja näyttää kyllä kova otteiselle action-filmille. Ai niin, ja sitten tämä äijä, siis toi on se Back to the Futurein kalju, kaljupää, ja mä en ikinä muista sen näyttelijän nimeä. Lukisikohan se tuossa James Tolkan, onko se sen nimenä äijä? En tiedä. Kertokaa mulle, ketä on Back to the Futurein Tota, Strictlandin tota, näyttelijän nimi. Mutta joo, Lauran mies tiesi liikaa ja kuoli. Nyt on Lauran vuoro. No niin, tyypillinen tämmönen joku agentti, se ja joku, joku systeemi sitten tässä. Varmaan voi olla ihan hyvä toiminta-elokuva. Ja siis va varmasti just näyttää vahvasti semmoselta, mikä saattaisi olla hyvinkin leikattu, mutta niin kuin tästäkään en nyt muista, löytyykö mitään tietoa. Että niin kuin voi olla ihan hyvinkin koskematon. Mutta sitten todellinen herkkupala, oi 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 oi, niin perkele hyvä vilmi, oi oi, oi oi Eagle Island, Mats Helge, russiske kommandos, neemende, blegase, natobasis in hun maht, joo, eli ä, Eagle Islandin, tota, toi, hollantilainen versio ja mullahan oli Kotkasaari näyttää, on kyllä jossain mä en nyt yhtäkkiä olisi voinut kaivaa tähän esiin mutta on se suomalainen versio ja tää kellotettiin ton Danielin kanssa keneltä muuten by the way ostin tämän hienon julkaisun tästä, niin suomalainen kasetti on peräti kuusi minuuttia lyhyempi kuin tää hollantilainen ja siis kyllä mä olen ole joskus katsonut sen Kotkasaari se oli tosi pahasti leikattu kyllä että niinku mitähän helvettiä niinku suomalaiset videolevittäjät on sitten ajatellut, koska tää, täällä on niinku hollanniksi tämä ikäraja on 12 vuotta, mutta ne, meillä se ikäraja oli 16 vuotta ja vielä niinku päällä hirveät leikkaukset, että mitä helvetti. Joo, mutta tämä on varmasti niinku, ihan varmasti niinku, tosi tykkiä kamaa. Tämä on niin tykkiä kamaa varmasti, että, että tota, niinku, mä ajattelin semmoisen oikein niinku spesiaalijakson tehdä myöhemmin, eli se, niinku, missä mä kävisin läpi kaikki Mats Helgen leffat kyllä, koska mulla taitaa olla dvd varmaan niinku, kaikki ne toiminta, toiminta filmit, mitä Mats Helke on ikinä tehnyt, ja paljon on kyllä vhs tietysti Russian Ninja, The Ninja Mission, niin jossain vaiheessa lupaan tehdä semmoisen Mats Helke retrospektiivin nimeltä Helge Mission, The Helge Mission, että niin kuin, stay tuned for the channel, se on tulossa sitten myöhemmin joskus, Matselkiä Mats Helge, se on niin kova, se on niin vitun kova, niin. Ja siis, jos ette tiedä kuka on Mats Helke, niin Enpä kerrokaan. Menkää käy katsomaan Googlesta. Siis joo, katsokaa sitten semmonen spesiaali, niin tiedätte lisää Mats Helkästä. Jos ette malta, niin käykää KVG. Yes! Sitten itse laatikkoon. Ja täytyy kyllä sanoa, että, että niin köyhillä eväillä aloitetaan. Terroria tormi tornissa. Music by Tangerine Dream. Oi, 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 no niin. Eli tää on joku, varmaan länsisaksalainen filmi. Ja music by, ui ui ui, Tangerinen Dream, joo. Eli kyseessä on joku tämmönen trilleri, jännäri, mikä sijoittuu torniin, mitä mä en oo ikinä nähnyt. Ui ui ui, music Tangerinen Dream, ui ui ui. Tää on niinku sen, sen, sen johdosta, mä sanon monta kertaa ui ui ui. Mutta niinku joo, leffasta en tiedä mitään ja varmaan halpa Castle-videon paska julkaisu, mitä varmaan saattaa hyvinkin löytää muutamalla lantilla jostain, kirppikseltä tai jostain. Sitten kasinovideon korttipakka Ritarit, joku tämmönen komedia, elokuva, kesto 100 minuuttia, produced by Jim Wilson, directed by Jim Wilson, alakynnessä oleva Stacy kutsuu Ritaritapuun, mutta vieläkö hänellä on onni puolellaan, K16, Stacy's Nights, nice", joo, no tämä ei sano mikä tämä tyyppi on, mutta mä vaikka aset, että tämä on tämmöinen joku veijarikomedia, ehkä joku vähän, vähän jotain jännitystä, mutta niin joo, ei millään tavalla, millään tavalla kiinnostava. Mutta toisaalta sopii hyvin tohon mun äh, kasinovideohyllyyn, koska kasinovideohan on, on, sitten tämä julkaisu. Tämä on näköjään, tämä on jotenkin, hetkinen, tämä on pieni koppane julkaisu, mutta joku on repinyt ilmeisesti sen... Se on joku niin kuin, se on mennyt rikki tai jotain, se on liimannut nää niinku, tehdäkseen sitä ison kotelon aikamoinen, aikamoinen tota noin, niin, experti, asiantuntija on ollut tää, mutta niinku, joo, tää tuosti unikki julkaisu kyllä, mutta niinku, ei se kyllä ainakaan arvoa, arvo kyllä auta tommonen askartelu. Ei todellakaan. Sitten mennään lisää kasinovideo Beach Party ja ui ui. 16. Ja nyt tästä kannesta päätelle voi jo päätellä, että tässä on varmaan alasta muutta todennäköisesti. Siinä onkin takakannassa heti olla jo hommissa. Ramblingin yliopiston vaarassa menettää parhaat pelaajansa kilpailuvien joukkueelle, kunnes neljä nuorta huutosakin tyttöjä tulee apuun naisellisen avuinen ja sekoittaa perusteellisesti vastapuolen suunnitelmat. No niin, siinä onkin se juoni, kaikki juoni, mitä tarvitaan tämmöiseen teini high school komediaan 80-luvulta sitten tuo, tuo juonia ja paljon alosta, mutta niin eiköhän siinä ole Nää kaikki 83 minuuttia täynnä sitten. Niin kuin mahtavaa viihdettä, jos semmoisesta tykkää. Varmasti, varmasti. Sitten on tätä valkosta kurapaskaa. Tota, no niin, varkaiden veljeskunta Burkes Meredith, Rokky 1, 2 ja 3. Don Amici, kuku nuore, nuoruuden lähden vaihtokaupat. Ja VR-komedilla näköjään jatketaan, ja tässä on tämmöinen hassu piirretty kansi, ja elokuva ilmeisesti kertoo jostain veijareista, jotka ovat Afrikassa ja tekevät jotain sitten. En tiedä siitä sen enempää. Keskellä kuivinta Afrikkaa elää heimo, jonka vesipumppu lakkaa toimimasta. Joo. Päällikön yksinkertainen hyvä, hyväuskoinen poika Meto U. Me too U. No, Okei. Okay. Oddball komedia. 83 minuuttia sekin. Selvä. Sitten hei, tässä oli valkoinen, mutta ei välttämättä ihan kurapaskaa. Tää joku möi vissiin kympillä tätä nainen valkoisissa. Mä pistin kyselyäkin tuonne Videospacein Facebook-sivulla, että oliko tämä näin. Että huutonetissä joku myi että mä en tiedä onko tää nyt ihan 20 arvoinen, mutta niinku, joo, tää on joku tämmönen astetta ehkä harvinaisempi Nordisk-filmi. Öö, julkaisu Nordisk-film, Finkin, ei tämä Finkin, on vaan pelkästään Nordisk-film. Öö, joku tämmöinen kauhuelokuva. Vähän niin kuin toi, se mikä tämä on se pellefilmi, se Clownhouse tai mikä se nyt oli, se, se tota, missä se pelle on, no en mä muista. Mutta niin kuin, joo, se, vähän samaa sarjaa sitten, että joku ylinnollinen haamu, kauhufilmi on tämä sitten, ja voi olla ihan hyväkin, pitää, pitää varmaankin katsoa tämä. Mutta niin kuin, harmi kun en ole nähnyt, niin voisin mielelläni enemmänkin kommentoida, mutta niin kuin en voi. Pähkä hullu, kummisetä parodia. Morgan Fairchild, Eddie Eatsin, William Hicke, Mafia Pomo. Niin se on tää äijä, tää, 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 tää tyhmän näköinen äijä. Oliko toi jossain nörttien kosta vai mistä tää oli? Mutta niin kuin nyt se näyttelee mafiapomo. Ja hei, ohjaajana kuka muukaan kuin Fred Olen Ray. Eli tää on tehnyt paljon noita tämmöisiä kuuluisia äh, tissejä, actionia, filmejä tota, 80-luvulla kyllä. Muun muassa Jade Jungle ja tota noin, niin The Tomb. Paljon muitakin kyllä, mutta Käykää katsomaan, että mitä se on tehnyt sitten. Mafiapoma Donny Anthony on ottanut haltuunsa kaikki Kalifornian kasinot. Gangstereiden kokouksessa hän ilmoittaa, että tästä lähtien muiden pomiin on maksettava hänelle puolet voitosta. Don Francisco apurit protestoivat ampumalla 13 luotia Dan An Don Antonin, joka selviää kuin ihmeen kaupalla. Sairaalassa Don Anthony päättää siirtää vallan pojalle. Paikalla haetaan Tony Anthony. Tony Anthony, <tos> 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 <laughs> no niin, se on se länkkärinäyttely. Yksinkertainen teini-ikäinen tomppeli, jolla ei ole mitään käsitystä alamaailman tavoista. No niin, siitä varmaan saadaan paljon hassuja. Tota, kesto oli yllättävän pitkä Fred Olen tasolla, eli tuntia 37 minuuttia. Huhhuh. Sitten Parker Kane, Jeff Favey, taipumaton. Joo, tää oli, tota, muistaakseni, tää oli ihan kiinnostava. Tuottajien Joel Silverin tappavaa se Die Hard Predator, kovaattainen poliisielokuva jännitystä toimintaa täydelltä teholla ja Parker Kane on taipunut, joo. Mutta niin kuin Joel Silverin tuottama Jeff Avey, ihan hyvä pääosassa, ja filmi, jonka mielellä olisin katsonut, mutta, mutta, arvakkaas mitä. täällä oli taas näitä tämmösiä niin kuin pomppivia kasetteja, siis niin kuin ei pystynyt, niin kuin, ei pystynyt kaappaan niin yhtään mitään, kelasin varmaan 50 minuuttia eteenpäin, ei vittu, sama meno jatkoa. Joten niin kuin, nyt seuraa semmonen homma Parker Kane, että päätän sinun sinun vaelluksesi tällä planeetalla sitten. Joten, niinku, say your prayers, sucker. <totun> Naapure. Ei, tää, tää ei näytä hajoavan yhtään niin nätisti kuin se Van Damme viime jaksossa. Noi. Noi, ai, ai. ai. Ai, että kuule, tekee hyvää. Tekee hyvää vetää näitä paskaksi kyllä. No niin, se oli siinä sitten. Joo. Eiköhän, eiköhän se tuhoutunut. No niin, jatketaan eteenpäin. laadukasta YouTube-sisältöä. Eikö vain? Robin Hood, Varkaiden ruhtinas. Joo, tota niin, Kevin Costnerin filmi, mikä varmaan kaikki on nähnyt kyllä. Tää, tää jäi vähän kesken tää homma. Niin, Kevin Costnerin elokuva. Tosiaan niin kun se, missä Alan Rickman näyttelee tätä Nottinghamin seriffiä sitten. tähän oli suuri hitti 90-luvulla tämä, tämä filmi. Ja mä muistan, että Tästä tuli se musiikkivideo, tuli, onko se Brian Adams, Tämä tuli koko ajan MTVllä kyllä, niin, kuin niin kyllästymiseen asti. Ei siinä, se oli ihan hyvä biisi, mutta kyllä liikaa on liikaa. Ja muistaakseni tämä oli ihan hyvä, kun mä kattelin sen silloin aika tuoreeltaan, kun se tuli, mutta niin kuin, enpä tiedä kyllä viitti, tätä enää katsoa. Siis, yksi kaveri sanoi, että Aatto sanoi, että se oli ihan pasko se katto uudestaan. Ja siis se mies tykkää just tämmöisistä filmeistä, mutta sanoi, että niin kuin, ei vittu, se oli kyllä perseestä, joten kai se varmaan kannattaa uskoa sitä, vai, tai sitä, niin kuin, ehkä, ehkä, se kannattaa katsoa, mutta niin kuin, en mä sitä kyllä VHSltä katsoa, Että mieluummin siis jos se on, löytyisi jostain Netflixistä tai jostain, niin sieltä voisin kyllä katsoa, mutta niin kuin, ehkä se nyt jää, jää, väliin sitten tällä kertaa tää, vai mitä, no niin, eiköhän, eiköhän toi, ollut siinä, siinä no, ei, ei ihan vielä, no. Kene Hakman salaliitto, Yksi murha voi muuttaa koko maailman. Yksi mies voi estää sen. No niin. Joo, täällä oli joku Berliinin kylmän sodan päänäyttämä. Suurvallat hiovat sopimasta ydinaseiden vähentämiseksi, heti kiinnostaa. Mutta vastustaja on niin idän kuin lännen puolella. Samaan aikaan murhataan terroriskuissa amerikkalainen kenraali. Syy saa kommentaaja komentaja Gallagher, ne Gene Hackman. Itä-Berliinin puolella pidetään Walter Hanke, jota Gallagher saa lähteä matkaamaan Washingtonin sotilastuomioistuimeen. Sitten syntyy kahakka, jaadi jaadi ja. No niin, perus Gene Hackman jännäri ja sitten varmaan tässä on kyseessä jotta en ole nähnyt, ja siis niin kuin sangen, sangen tylsä julkaisu kyllä kannesta jo näkee, että niin kuin, mm, ei, ei, ei jaksa kyllä, niin kuin. mutta niin kuin, ehkä ei ole vielä ihan, ihan katsottava, kyllä minä pidän Gene Hakmanista ja Tommy Lee Jones näyttää siellä olevan kyllä kanssa, että niin kuin, se voi olla ihan jees ihan jepa ihan jepa tämä ei varmaan mikään kauhean jepa vaikka onkin, siinä on Bob Hoskins, mutta Cher ja Winona Ryder ei niinkään houkuta. Mutta eikä kyllä myöskään tämä, että äitini on merenheitä. On siinä elokuvaa kerraksen, no, varmasti on elokuvaa kerraksen, kyllä ihan perkelee varmasti, kyllä. Huh. onko Roba Flax äiti rakastaa vai merenneikö, Sitä ei ole vielä päättänyt. Joo, joo, joo. No niin, nyt mä lakkaan. Tää, tää vitsi on mennyt jo sitten. Joo, mutta niin kuin toi oli vaan tämmönen hämäys, että mä pääsen vaihtamaan kasettia, että mä hakkaan sitten. Mutta joo, Rauli sanoi, että Navy Seals on hyvä elokuva. Minä olen nähnyt Navy Seals-elokuvan, mutta tästä on aikaa kyllä todella todella kauan. Varmaan joskus silloin sen tuli sitä kolmesolta telkkarista, mä oon kattonut, ja silloin varmaan ajattelin, että joo, ihan jees, ei ne mitään erikoista, mutta niin kuin, ihan jees. Mutta hei, come on, siellä Michael Bean ja Charlie Sheen samassa elokuvassa, niin ei se nyt voi olla huono. Kuka tän oli ohjannut? Louis Teague, eli eikö se ollut ton alligaattorin ohjannut, Louis Teague, joo. Että siinähän on nyt ihan kovat tekijät, että kyllä tämä pitää katsoa. tunti 49 on pituus ja tuota on tietysti ikäraja. Mutta tota, no, niin en muista tästä kyllä yhtään mitään. Sitä selvästi tämä kyllä kannattaisi katsoa. Kyllä. Joo. Miehistä toimintaa. Miehiseen Ai, ai, ai. Shock to the system. Michael Caine. Elisabeth, McGovern. Joo. Michael Caine on hyvä. Tää elokuva ei vaikuta kauhean kiinnostavalta. Tää on yleinen kasetti. Ja todellakin Finkin on nordisk filmin julkaisu. Ei varmasti mitään arvoa. Huutonetissä varmaan löytyy eurolla parilla. En tiedä, onko hyvä filmi. Pistäkää kommentteja laadukasta youtube viidettä. Homer and Eddie, Whoopi Kolper, James Belushi. No niin, heti vaikuttaa kiinnostavan malta. Eli joku komedia tossa niinku, missä näyttelee Whoopi Kolper. Äh, se yksi filmi Murtovaras, missä näytteli tämä Bobcat White. niin mä kattelin sen yksi päivä tuossa, tota niin kun mä juoksentelin juoksumatella ja kattelin iPadiltä sen. Eli Whoopi Goldberg ja Bobcat White elokuva Burklar, Murtovaras. Mä kattelin sen, koska ehkä jossain määrin kiinnostaa Whoopi Kolperin alkupään nämä leffat, ennen kuin se meni Star Trek The Next Generationiin. Mutta ei se kyllä mikään kauhean hyvä filmi ollut. Ja siis tosi keskinkertainen. Ehkä tääkin on varmaan samaa luokkaa sitten, vaikka siinä onkin James Pelussi, mutta sekin on aika keskinkertainen näin. Että niin kun, jos jollain on jotain tietoa, niin kertokaa ihmeessä, mutta niin te sen enempää mä en tästä aio kertaa. Hei, sitten on taas, tää on hyvä leffa, Steve Martin ja Michael Caine, herrasmies huijarit, eli, eli tota, taas Steve Martin, eikö siis taas Michael Caine, mutta tää oli hauska komedia, tänne on nähnyt montakin kertaa kyllä, ja Frank Otsi on ohjannut tämmöisen hassuttelun, ja siinä nämä kaksi herrasmiestä pistävät kyllä parastaan, Steve Martin näyttelee huijaria, joka näyttelee tämän Michael Cainein kehitysvammasta, poika, ei kun velje, velje, ja sitten siellä kaikkea hauskaa tapahtuu, kun yrittää huijata rahaa sieltä yhdeltä buijalta, Joo. Tämä kyllä ehdottomasti pitää katsoa uudestaan tässä, vaikka niin kuin sanoin, että olen katsonut monta kertaa, mutta niin kuin on siitä jo vähän aikaa, mutta niin kuin, joo, miksipä ei, miksipä ei, vaikka pistäisi heti pyyrimään. Mun mielestä tämä oli ihan semmonen hyvän, hyvän mielen filmi kyllä tämä, ehdottomasti suosittelen, jos ei ole nähnyt joku vielä sitä. Sitten hei, joku tämmönen ranskalainen filmi, Karhu, tänne on kans nähnyt jossain, tämä oli mahtavasti kuvattu, se on tämmönen luontoeloku, luonto eläinelokuva, eläin ja miten helvetin se on saanut noin karhut tekee niin hyvin näytteleen, toivottavasti niin ei ole satutattu näitä karhuja tätä elokuvaa kuvatessa, toivottavasti todellakin, mutta niin kuin, se on ohjannut Jean-Jacques Arnaud, oliko se se sama äijä, ketä oli ohjannut sen, tota niin, ton, Taistelutulesta-filmiin, joo. Ja ranskalainen tuotanto tämä on. Että, siis joskus tosi miljoona vuotta sitten on nähnyt ja niin kuin muisti, se on jäänyt mieleen, että hienosti kuvattu ja hienosti nämä eläimet on ohjattu siinä niin tekemään tekee, tekee kaiken näköisiä temppuja. Joo. Että niin kuin Tämäkin olisi semmoinen, kyllä, mikä, mikä varmasti niin kuin, pitäisi katsoa uudestaan. Mutta ehkä niin kuin tässäkin se tulisi varmasti paremmin kyllä oikeuksiinsa, jos katselisi sen kunnon terävä niin teräväpiirtoversiolta, että nämä niin kuin, hienot, jylhät maisemat epäilemättä skopella kuvatut pääsisi sitten oikeuksiinsa. Ja skopella tarkoitan siis sinemaskome skopea anamorfista 2.35 kuvasuhdetta, mikä on hyvin tyypillinen näissä niin tämmöisen spektaakkelimaisissa elokuvissa sitten elokuvateatterin julkaisuissa. Joo, meillä on tässä Stormy Monday myrskysä maanantai, jossa näyttelee Melania Griffith, Tommy Lee Jones, Sting, Sean Bean. Sean Bean on varmaan ensimmäisissä rooleissaan kyllä tässä filmissä. Tämä on tehty vuonna... Vittu toi, 88, joo, Sean Beanin varmaan ö, yksi varhaisimmista rooleista on tässä, ja tämä on kyseessä joku jännäri, trilleri, jossa jotain tapahtuu, kaikki on valmiina myrskysä maanantaita varten, Kosmo ja Finne ovat monemmat älykkäitä ja yllättävät, mutta vain yksi voi voittaa. niin, se on semmonen. Juuri tämmönen videovuokraamo, nutipään varmaan varma valinta lauantai-illan tylsään videoilta vuonna 1993. Tosi innostunut, innostunut unboxaja tällä kertaa, joo. Dealerit, joo. No, kuinka voisin olla innostunut, kun tää on tätä justin Nordikin, tätä niin tosi, tosi perus, perus Potaskakasettia. Mutta hei, se on tyyntä ennen myrskyä! Siellä löytyy samenttinen laatikko. On sitten tuota noin odottamassa ensi jaksossa. Mutta kohta on, kohta on tota, niin, mitä mä olin sanomassa, En mä tiedä mitä mä olin sanonut. Kohtaa on jotain, en mä tiedä. Joka aamu Daniel Pasko lentää yleisestä kentin asunnoistaan Lontoon rahamaailman keskukseen. No hyvä homma, helvetin hieno homma. Tuhlaa oikein kunnolla pistä niinku tota noin, vähän tota, ja vähän menemään. Lennä nyt oikein kentistä sitten Lontoon rahamaailman keskukseen. Satana juppi, kusipää, runkkari, paska, satana vittunaama. Se on, niinku, se, on niinku eloku. Aina mitä mä keksin tästä elokuvasta sanottamaan oli mahdollisimman paljon kirosanoja. Joo. Joo, eli tämä on varmaan joku tämmönen Wall Street-kopio sitten tämä elokuva. Sopis kyllä vuosiluvun perusta. Eikö Wall Street tullut varmaan 88, niin tää on 89 sitten tehty heti sitten, heti sen perään. Onks tässä, ketä tässä näyttelee? Paul McGann, Rebecca de Morna. No. Joo, tää on varmaan tämmönen brittiläinen Wall Street sitten toi, toi leffa. Sinänsä voi olla ihan mielenkiintoinen. Wall Street on nimittäin ihan hyvä filmi. Millennium! Science Fiction-elokuva, starin Chris Christopherson ja Cyril Ladd, kun menneisyys pelastaa tulevaisuuden, Millennium, ohjaus, Michael Anderson, joo, Millennium, oon nähnyt tämän taas joskus miljoona vuotta sitten, ja hei, mä muistan sen, kun tää joskus vuokrattiin, tota, Helapuiston kioskilta. Joo, siis meillä tuo Hervanassa on semmoinen paikka, jonka nimi on Helapuisto. Ja sitten siellä on semmoinen grillikioski. Ainakin oli silloin. Nykyään siinä varmaan joku pizzeria tai jotain. Mutta niin kuin joo, Sieltä, siellä oli sellainen, kun siellä niin kuin Luukulta ostettiin jotain pikaruokaa ja karkkia, mitä sen pientä elintarvikoita myytiin. Niin sit siellä myös oli semmoinen kansio, mitä sai selailla. Tiedätkö, mitä ne on filmejä vuokralla. Ja mun mielestä tämä Millennium oli yksi niistä. Ja siellä oli jotain aika... Muistaakseni varmaan se Alien Nation varmaan julkaisi sieltä vuokrat, aika suppea valikoima, mutta niin kuin aika hauska, hauska, hauska ilmiö siis 90-luvulla, että niin kuin sellainen kioskin tiskiltä sai vuokrata filmejä. En mä tiedä, miksi mä aloin siitä höpiseen. Tuli vaan mieleen. Mutta niin kuin, siis se onkin ainoa, mitä mä tästä muistan. Mutta niin kuin ihan hieno kansi tässä on. Ja tosiaan Christophersonin Christofferson, näyttelijä, niin se on tota, no, niin aina hyvä näyttelijä, että se on aika ihme, että se ei yleensä ole tehnyt tämmöisiä science fiction filmejä. tästä on, löytyy muuten Blu-ray-julkaisu, missä samalla levyllä ton Rotor Poliseforsen kanssa. Et ei tämä nyt mun mielestä niin, niin kalkkuna filmi ollut kyllä. Eikä tämä mun mielestä ollut ollenkaan kalkkuna filmi, mutta niin kuin, niin sanottu, niin en, en voi tietää, en voi muistaa enää noin en kaukaisia asioita sitten. Vielä yksi, vielä yksi. Miekan mestarit. Yes, sir. Eric Roberts ja sitten F. Murray Abraham, Rokon arpinen pahis, muun muassa tuosta elokuvasta e -l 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 Scarface, joka on yksi suosikkielokuvista. Niin, mutta tää, tässä se on joku tämmönen miakkali äijä, semmonen äijä, ketä on tappanut ilmeisesti Eric Robertsin äijä, siis isän joskus ja sitten Eric Roberts pääseekö se nyt jostain vankilasta, tai ei kun F. Murray Abraham on vapautunut vankilasta, jossa hän on istunut 25 vuotta tuomittuna murhasta. Suba hakeutui Villadin koulun opettajaksi ja alan taituriksi. Mutta kun esi, esi epäuskoinen Villad lyhtyi tutkimaan miehen menneisyyttä, hän löytää isänsä murhaajan. Kosto vaatii todellista kaksintaistelua. No niin. Semmoinen kostovilmi ja K16 oli sitten tässä ikäraja valmistusvuosi 91. Joo,

Eli Norman J. Warrenin brittiläinen kauhuelokuva, mikä on muuten julkaistu myös. Tuota noin, niin se nyt heti esille. Täällä oli tota, täällä oli tota, täällä oli Prey on tossa. Joo, kaivetaan se nyt heti tästä esille. Eli tässä on tää Harley-video, ei kun, joo, Harley-videon julkaisu ja sitten tuota noin niin, kauhukino. Tässä on huomattavasti siistimät kannet kyllä tässä kauhukinossa. Ja siis todellakin pohjois... Tää, tää siis niinku... Toi kolmas kanavan tää kauhukinon kannen tekijä on kyllä tehnyt todella uniikit kannet. Siis onko se ite maalannut tai jostain niinku... Jostain se on niinku tehnyt tommosen niinku tosi siistin kanne kyllä. Luetaan tästä. Syrjäisen taloon saapuu outo vieras. Hänellä on salaisuus, joka selittää hänen kummalliset tapansa. Hän on muukalainen avaruusta, joka tarvitsee ihmisverta. Jee! Yeah vittu, just, just huippufilmi. Ai, ai, ai. Ja hei, tää on niinku todella, todella, todella harvinainen sarja, tää kolmoskanavan kauhukinosarja. Tää on Kalsor kasetti sisällä ja tuota noin niin näköjään Junomedia vihreät kannet on siinä. Mutta valitettavasti mä ostin tän tota noin niin huutonetistä ja se oli ilman tota, ilman ilman oikeita kansia. Eli nämä on siis kämäset tota, no niin väritulosteet, mitä mulla nyt tässä on kansina, jos niinku ihmettelette, että niin nämä on siis pienemmät kuin kannet yleensä. Että niin valitan, että mulla nyt ei ole kansia. Jos jollain on kansilehtistä tähän myydä, niin ehdottomasti myykää mulle, koska niin tässä on hyvä lef. Mä en muista millään helvetillä, että pitähän toi makso? Niin kuin toi ei ollut mikään halpa toi pelkkä kasittikaan. Että siis se kertoo siitä, kuinka, kuinka niin kuin tosi arvossaan nämä kauhukinot on. Että siis ne on kyllä niin kuin keräilijöiden kyllä himoitsemia kasetteja. Noin noin kauhukinot. Ja kolmoskanavat yleensä, että tota noin, niin Öö, mulla taitaa olla vaan yksi toinen kauhukino. Se on toi Blood on the Satan's Claw. Joo. Ei, oliko ei kun joku, joku, kolmas vielä niitä on, mutta niinku, mun mielestä kymmenen näitä on näitä kauhukinoja. Että siitä vaan sinne kuule niinku, lähikirppikselle sitten etsimään kolmoskanavan kauhukinoa. Joo. Siinä on mun mielestä julkaistu No siis kaikkeen ihan, ihan kivoja, mutta niin kuin, mun mielestä ei mitään semmoista, mitä ei ole julkaistu muuten Suomessa. että niin kuin Kaikki nämä kauhukin on, ja yleensä kaikki kolmas kanava, muutamaa poikkeusta lukuun ottamatta, kaikki kolmas kanavan julkaisut on niin kuin jonain toisenakin julkaisua Suomessa. Että niin kuin, siinä mielessä se ei tee niistä kauhean uniikkeja, mutta kuitenkin tämä kansitaide on kyllä jotain semmoista, mitä kannattaa kyllä, niin kuin, tai siis mistä, mistä pitää kyllä olla niin kuin tosiaan niin kuin mehuissaan sitten tässä. Jees, siinä on kolmoskanavan vitu hyvä, vitu, vitu, jees, vittu kauhu kino, kino niin kun, to, miten, miten sen paremmin voisikaan sanoa kyllä sitten, että niinku, jos teillä on kuule hyllyjen nurkassa kotimaista kolmoskanavaa ja kauhukino kasettia, niin ehdottakaa mulle kauppoja siitä, mä oon kyllä varmasti kiinnostunut aina hei, toi jäi vielä pystyyn toi kasa, joten niin siis mä, mä luulen, että me tarvitaan toinen, toinen moukarin isku tähän toisella kasetella, eli oi, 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 ai, että, ai, että, ai, että, videotraken kultakantinen perhanasoikon te oktagon. Oi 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 oi. 18 vuotta ja pääosissa siis non other than Juk Norris. Scott James Juk Norris, amerikkalainen karatemeistari joutuu vasten tahtoaan mukaan kansainvälisen terrorismin pyörteisiin. Joku treenaa terroristeja ninjaan, joka on taistelutaito, johon vain erittäin harvat ovat vihkiytyneet. Scott ottaa yhteyttä Lego-sotilas ja vastustaja McCarnin. Lego-sotilas. Lee Van Cleef, eräs, erää sen harvoista, joka tuntee ninjan. Scottin epäilyt se toteutuvat. Hän epäilee omaa adoptioveliä, että hän treenaa terroristeja. Jäljet johtavat Octagonin harjoitusleirillä Etelä-Amerikan viidakkoon. Te Octagon on vauhtia jännitystä, joka on, voittaa monen muun. Filmi tarjoaa uskomattoman hyviä kohtauksia. Jännitys ja Chuck Norrisi, joka on 80-luvun tähti USAssa, moninkertainen mestari karatessa. Oktakon on saanut suuren Suomien suosion kautta koko maailman. niin eikä syystä. Tämä on ihan aika jees Chuck Norrisen filmi. Ei minusta niin kuin missään nimessä niin kuin miehen parhaimpia, mutta niin kuin aika hyvä Norrisen filmi. Ja niin perhana sen soikoon, ne jotka tietävät, niin siis hän on siis niin kuin leikkaamaton versio. Siis näillä tarroilla Oktakon on leikkaamaton versio. Eli kultakansinen kase kotelo ja sitten tämmöisellä tarralla on leikkaamaton versio, niin siinä, siinä sitä on. Eli tässähän on mulla tämä myöhempi versio, The Octagon harmaakantinen, joku saakeli hiiri on nakertanut sitä tuolta, mutta niinku se on, huomaatte, tämä on, tämä on tota noin niin kansilla ja sitten siinä on tämä videotraketarra ja sinne lukee, luke, tässä on niinku vielä toi Elokuva tarkastamon hyväksymä. Buu! Ei vittu, ne elokuvatarkastamon runkkarit, niin ne on mennyt, no, sitten pitää leikata sitten, sitten me saa, annetaan sulle tämä leima, mutta niin tää oli jotain tämmöistä videolla, en, ennen videolakia te, harrastettua toimintaa, että niinku, pistettiin niinku, tommosia leimoja sitten niinku, kasetteihin. Tämä on kyllä niinku, ainoa kerta, kun mä oon nähnyt niinku, missään kasetissa tämmöisen elokuvatarkastamon hyväksyntä leiman, että niinku, en tiedä. Mutta tällä, tällä kasetilla ei sitten olekaan elokuvatarkastamon hyväksyntää tällä tällä tota kultakantisella. Ui, yes, yes. Siinä on kyllä oktagonia perhana soikon kerrakseen sitten, että niinku. Ai, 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 ai. Ja jotta, jotta kokoelma olisi, olisi täydellinen, näytetään vielä tässä. Paljon myöhempi julkaisu, eli tuota noin, niin, ä, Soul Median Blu-ray-julkaisu samaista elokuvasta The Octagon hiljaiset tappajat. The Ultimate Collector's Edition. Tätä varmaan vieläkin saa Dissopista halpaa hintaa, että menkään nyt ihmeessä ostaan pois. Tää on tosi hyvä julkaisu. Tässä taisi olla sekä, sekä DVD, joo, tässä on DVD että Blu-ray-levy on tosta. Ja tietysti leikkaamaton versio, eihän nyt enää nyky, nykyaikana mitään tämmöisiä filmejä leikata. Ja siis niinku tääkin on loppujen lopuksi aika kesy, niinku nykyaikaisen väkivallan standardein, kyllä. Mutta siihen aikaan oli ajat eri, ja sakset viuhu kyllä niin kuin, paljon paljon herkemmin, kuin no eihän nykyään edes leikata enää, että niin kuin, siinä mielessä ajat ovat kyllä niin kuin, menneet paljon sivistyneemmiksi, kuin tällä niinku aikaan 80-luvulla, kun, kun tuota noin niin Valta oli elokuva tarkastamalla ja miekkoja, ei miekkoja kuin leffoja silpoittiin ihan vasemmalta ja oikealta. Mm. Mutta semmonen, semmonen, setti oli tällä kertaa. Toivon todella, että nautitte näistä ja toivon todella, että tulette ensi jaksossa katsomaan tämän viimeisen juustolaatikon, Sametti Mustan mysteerisen laatikon. Mitä, mitä siellä voisi olla? No, Mä voin sen kertoa, että se on, mä oon niinku, tässä niinku, kun mä oon näitä unboxereita tehnyt, niin mä oon pistänyt aina vähän jotain syrjää, jotain parhaimpia. Ja mä oon niinku, nimenomaan sitä varten hamstrasin, niitä sinne viimeiseen jaksoon. Se todellakin tulee olemaan semmonen niinku, best of the best kokoelma sitten niinku tästä, että mitä kaikkea on vielä jätetty, jätetty tota noin niin avaamatta, että ehdottomasti kannattaa tulla. Ja ehdottomasti muistakaa se, että nämä kaikki rojut, mitä tässä esitellään, niin löytyvät sitten myös skannattuina Videospacein sivulta, että menkääpä sinne katsomaan ja luokaa omia listoja. Siellä oli tosi paljon tullut uusia käyttäjiä ja niin kuin tota noin, niin uusia listoja oli tehty. Ne niin on aina ilo nähdä, että ihmiset käyttää sitä. Siis kyseessä on vielä beta-versio saitista, että mulla on paljon, paljon sinne tekemistä ja koko ajan mä parantelen sitä, että niin kuin antakaa roh rohkeasti vaikka vinkkiä sieltä sen videospacein chatin kautta mulla tai maililla, mihin miten vaan, niin antakaa vinkkejä, että mitä kannattaisi olla ja mitä te kaipaisitte sinne, niin meikäläinen tekee kyllä, joo. Ei tässä paljon muuta kerekkään tekee kuin kylpeen videonauhoissa ja tekemään videospace. Mutta hei, se on ihan nice. Ja sen niillä puheilla sitten, niin tota noin, laitetaan musat soimaan ja hyvää yötä tai huomenta tai mitä vaan.